Terve! Tänään mä ja Miisa lähdetään Keilaniemeen Espooseen viettämään treffipäivää ja te seuraajat pääsette mukaan sille, että olette Instagramissa päässyt vaikuttamaan meidän päivän aktiviteetteihin. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Espoon kaupungin ja Visit Espoon kanssa. Tänään on siis järkättynä meille kaikkia hauskoja elämyksiä, joten eiköhän vaan lähetä Keilaniemeen ja katsotaan, että mitä tänään on luvassa. Pakkasitko Miisa just matkalaukun mukaan? Me ollaan Miisa vaan päivä. Monta asuvalintaa. Hei Tomas ja Miisa, lämpimästi tervetuloa Hanasaaren toivotamme teille mukavaa ja rentouttavaa vierailu hotellissa. Kiitos. Sänkytesti. Ihan hyvä. Paljon pehmeämmin kuin meillä kotona. Tuo ois kyllä hieno kotiin tuollainen. Siis oikeesti meniminen kätevä. Jep. Mitenhän tuo on kiinni? Hei, onko sulla ruuvimeisseliä? Mukana. Otetaan mukaan. Otetaan mukaan. Otetaan. Nyt mennään lounaalle eka vähän syömään ja sit ruvetaan kattoo, että mitä tänään meillä olisi oikeastaan luvassa. Mä oon nimittäin pläänäillyt vähän, että olisi vähän korkeakulttuuria, olisi vähän aktiviteetteja, olisi vähän niinku kaiken näköistä. Täällä ollaan nyt lounaalla. On kyllä rauhallista. Alkuruoka, punajuurta ja mitä muuta siinä oli? Jotain juustoa ja sitten kevätsipulia ja ihanan näköinen. Ja myös omaa leipää. Tää oli niin hyvää. Ihan älyttömän näköinen. Onkohan toi jotain pestoa, mitä tohon tolleen sipaistu? Maistetaan. Niin hyvää. Oikeesti niin hyvää. Siis me ollaan käyty viimeksi ravintolassa tyyliin maaliskuun alussa. Niin. Joten feels good. Tässä on kuhaa ja kukkakaalipyreetä, joka on meidän pääruoka. Ja tarjoilija just sanoi, että heillä on oma kalastaja, joka on juuri pyytänyt tämän, joten nyt on ainakin tuoretta. Nytten lähdetään museolle päin. Nimittäin tuossa Keilaniemessä on sellainen VG-niminen mesta, missä pitäisi olla 4 eri museoa, ja mä pistin teille äänestyksen Instagramiin, että mihin museoon mennään. Mun toive oli kellomuseo, ja Miisan toive oli tällainen modernin taiteen museo nimeltä Emma. Nyt näyttäisi kyllä siltä, että olitte vähän Miisan puolella tuossa äänestyksessä, nimittäin toi modernin taiteen museo näyttäisi olevan se voittaja. Me napataan tosta kohta pyörät alle ja lähdetään polkea sinne päin. Mestarikin sai nyt pyörän käyttöön. Meillä on kaupunkipyörät ja tästä hujautetaan jossain 10 minuutissa mestoille. Nyt lähdetään nauttimaan korkeakulttuurista, eikö näin oo? Näin on. Näyttelykeskus VG ollaan ja siellähän ne on. Siellä se Emmakin lukee seinällä. Siellä on myös lelumuseo, kellomuseo, kamu. Meillä on normaalisti ulkomaillakin tapana aina mennä museoon, ja varsinkin modernin taiteen museot on siitä hyviä, että niissä on yleensä jotain sellaista tällaiselle maallikolle ihmeteltävää, sellaista jotain mielenkiintoista ja vähän erilaista ja näin. Ja se on aina hauska huomata, että näinkin läheltä löytyy tällaisia niin kuin
vaihtoehtoja, mitä en nähnyt. Ja nytten, jos lähellä Keilaniemessä on sellainen mesta kuin Laguuni, ja siellä on kaikki vesiaktiviteetteja, joten mä aletaan seuraavaksi mennä sinne. Tää Keilaniemi, Otaniemi, Akselin, Espoo on mulle siitä tuttua aluetta, että mähän opiskelen tossa Otaniemessä Aalto-yliopistossa. Nyt alkaa mulla syksyllä 5. vuosi jo, eli viimeistä vuotta siellä viedään, joten alkaa olla silleen jo aika tuttu. Ja mähän on aikanaan asunut itekin Otaniemessä. Se on nykyään tosi sellaista modernia aluetta. Siellä on kyllä kiva opiskella. Siellä on uudet rakennukset, uudet tilat. Siellä on metro, joka tulee suoraan siihen koululle, ja Keilaniemessä on myös oma metropysäkki. Joten pääsee kyllä julkisilla liikkumaan tosi helposti kaikkialle. Ja myös tässä metroyhteydessä, niin esim. Siellä Otaniemessä on rakennettu tosi paljon uusia palveluita siihen, joka on myös tosi jees. Nyt kuitenkin lähdetään suppaamaan, ja siinä Laguunissa on kaikkea muutakin huikeita aktiviteetteja. Pitää kyllä joskus tulla ihan kaveriporukalla sinne niin kuin riehumaan. Siellä on sellainen kunnon vesipuisto silleen vaipauttyylillä ja kaikkea. Me ruvetaan valmistautumaan siihen ja mä aion tehdä nyt seuraajille kyselyn, että lähdetäänkö me suppilaudoilla jollekin vähän niinku retkelle Miisan kanssa vai lähdetäänkö me joogaamaan, koska sellainenhan on olemassa kuin suppijoogaus. Ja Miisa on käynyt joogatunneilla, joten vetääkö se mulle joogaa vai lähdetäänkö me vaan saaria pitkin retkeilemään. No te päätitte, että lähdetään tekemään retkeä suppilaudoille, ja mehän kysäistiin, että mihin tästä voisi lähteä, niin ilmeisesti tuonne päin, eli tuonne rantaviivaa pitkin tuonne oikealle lähdetään sitten menemään. Mites menny? Hyvin, mutta mä en vieläkään uskalla nousta seisomaan. No kyllähän sä oot pari kertaa noussut. Jalat tutisee niin kauheesti, että ei. Mutta tää on mukavaa. Mukavaa lötkötellä tässä vaan näin ja nauttia. Love is love. Tossa edessä on meidän hotelli, eli Hanasaaren hotelli, että ei todellakaan ole paha etäisyys, että tässä vaan meloskeltiin vähän matkaa ja sitten tulikin oma hotsku vastaan, että tästä voisi vissiin laiturille hypätä ja lähteä huoneelle tai näin. Rantauduttiin tällaiselle kalliolle ja katsotaan, jos tästä ehkä jopa menis uimaa. Suppilaudat on tossa. Olipa siis ihan mielettömän hauskaa tuolla ja aion ehdottomasti mennä vielä kaveriporukalla joskus. Nyt on vuorossa sitten illallinen. Tässä ihan lähellä taas, ihan vaan joku Vieminsan pyöräilymatka, niin on sellainen ravintola kuin Lucy in the Sky. Se on sellaisessa valtavan korkeassa rakennuksessa ja sieltä pitäisi olla tosi hienot näkymät. Kun on tällainen poikkeusaika, että hirveän vähän tulee vaikka esim. Ulkomaille matkustettua, niin pitää aina muistaa, että kotimaassakin voi olla tosi lähelläkin. Et miettii, että kun itsekin asuu pääkaupunkiseutualueella, niin täälläkin on tällaisia alueita, missä ei ole ennen käynyt, ei ole kokenut mitä kaikkea tarjontaa täällä on, niin tosi hauska nähdä, että voi viettää vaikka kuinka hauskoja ja erilaisia päiviä. Tuossa Laguunissakin oli oikeasti sellainen vähän fiilis, kun olisi ulkomailla jossain vesipuistossa. Mut nyt mä lähden suihkuun ja sit lähdetään illalliselle. Käytiin tosiaan tuolla syömässä ja me ollaan aivan täynnä. Äänestitte minulle lohen villikukilla. Kiitos. Se oli kyllä hyvä. Oli hyvä. Mutta se oli kyllä jälkiruoka Snickers. Se oli kyllä päivän 5/5, niin kuin Jaakko Parkkali sanoisi. Tein tosiaan äänestyksen tuossa Instagramin teille, että mennäänkö iltauinnille vai ei. Ja
kyllähän te päätitte, että mennään. Meikäläinen joten... voitti taas, Tomas ei olisi halunnut mennä. En olisi, vähän on sellainen olo, että haluuko enää uimaan, mutta Miisa halusi uimaan, joten tehtiin sitten äänestys ja te päätitte, että mennään. Thanks guys! Aurinko laskee, iltauinti on nyt hoidettu. Eiköhän tää treffipäivä ala olla tässä. Nähdään aamulla. Tilattiin aamupala tänne huoneelle. Tosi kiva, että on sellainen vaihtoehto, että voi valita, että syö omassa huoneessa. Jotenkin tosi rento tälleen rauhassa aloittaa päivä. Me ollaan nyt vietetty vuorokausi täällä Keilaniemen alueella ja ollaan kyllä koettu kivoja juttuja, oli tosi hyvä treffipäivä meillä. Kiitos Espoon kaupungille ja Visit Espoolle, että järkkäsivät meille mahdollisuuden päästä näitä elämyksiä testaamaan. Kiitos myös teille seuraajille, että olitte tuolla mun Instagramin puolella aktiivisia. Kommentoi alas, mikä olisi sun unelmien treffiaktiviteetti, että olisiko se esimerkiksi joku tällainen korkeakulttuurinen museokokemus vai olisiko se vaikka tällainen laguunin tyyppinen vesiaktiviteetti tai jotain muuta. Tykkää myös tästä videosta, jos haluat nähdä mun ja Miisan yhteisvideoita lisää. Ja muista painaa tilaus tälle kanavalle. Kiitos, että katsoit tämän videon. Ei muuta kuin erittäin hyvää päivää jatkoa. Se on moro! My life depends on trying to figure scribble I could let loose. Dodging the dribble that they trying to throw my way. I think I figured that them figures out to get you. Let them pull the strings that trigger what you say. Think it's difficult to get out on my brain. I wish life...